wish that I could find the words to describe you now. As I'm lying next to you and the world goes quiet, wish that I could make you see how you fit me perfectly. And I fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands. In a world where hope grows thin, you've completed me, and the story left within. Nyt mun pitää odottaa hetken, että se tahikina kohon siinä vielä liinan alla. Se on nytten kohonnut noin 24 tuntia. Ja nyt se kohoo, mä käännän sen pari kertaa itsensä ympäri ja pistän vähän jauhaa lisää. Ja sit se saa kohota siinä, eikö se puolisen tuntia, tunnin. Ja sit mä pistän tän puuan, tai siis tän parantoimen uuniin lämpenemään. Ja kun se on kuuma, mä voitelen sen voilla ja tiputan sen taikinan siinä, tai itse asiassa puolet tuosta taikinasta, koska mä teen ton tuplannuton taikinan, kun mä teen kaksi leipää. Ja sit se saa olla siellä uunissa. Nyt mulla on hetki aikaa odotella, kun se kohoaa. Mä ajattelin, vois käydä ulkoa katsoa, jos mä löytäisin vielä jotain kukkia, mitä voisin kerätä maljakkoon. Ai niin, mä oon suunnitellut meidän keittiön ruokakomeroa. Mä olisin rakentaa semmosen vanhan ruokakomeron, missä olisi siis niin kuin hyllyjä, mihin saisi sit kaikki kuivamuonat. Sit sinne saisi nätisti kattilat. Meidän kattilakaappi on ihan täys katastrofi. Se on aina tosi vaikea ottaa sieltä, kun meillä ei ole mitään semmoista pyörivää. Nekin oli ihan kamalia, ne pyörivät. Mulla oli vanhassa asunnossa, tai meidän vanhassa talossa oli sellainen. Sekin aina jäi jumiin ja se ei toiminut ollenkaan. Niin mä olisin semmosen keittiökomeron, mihin mä saisin oikeesti tosi nätteihin purkkeihin kaikki jauhot ja pastat ja kaikki olisi selkeästi, ja sit sais sinne alas kattilat ja kaikki yleiskoneet ja soodastriimit ja kaikki tommoset. Niin mulla on suunnitella, että mä tekisin tänne meidän keittiöön sellaisen. Tai no siis minä, että mä palkkaisin kyllä ehkä siihen työmiehen, joka sen tekisi sitten, rakentaisi. Mä nyt suunnittelen vähän sitä, että millainen siitä tulisi. Ja mä oon miettinyt niin, että mä haluaisin siihen vanhan ajan oven, semmoisen kapeen oven, että siitä mahtuu just kulkea sisään, mutta ei ole mikään hirveän iso ovi, koska meillä ei ole kauhean iso toi tila, mihin mä ajattelin sen. Niin, sellainen. Musta olisi ihana, siinä olisi ihana, siinä saisi kaikki järjestyksiä, se olisi niin selkeä sit ottaa sieltä aina kaikki ne tarvikkeet, mitä tarvii. Mä kävin poimimassa puutarhasta kimpun ja musta siitä tuli aika kiva. Tää yksi kukka on vähän kuranen, kun se oli taittunut. Kun oli satanut vettä, niin se oli taittunut siihen maahan. Mutta mä sain siitä enimmät putsattua ja se on ihan hieno. Come closer, dance for me. Easy tiger, easy, let your hair down. Come closer, let me see.
aika paljon epäonnia tässä kesällä. Mm-mm. Ensin isin onnettomuus ja nyt sitten Albertille kävi niin sen, se oli skeittiparkilla ja sitten sen ystävä soitti mulle, että nyt Albertille on sattuu tosi kovasti, että on tapahtunut jotain, että tuu tänne. Sitten me lähdettiin tästä kotoa, Dennis tuli mukaan, mentiin autolla, meni ihan muutama minuutti, se on tuossa skeittiparkkihan 400 metrin päässä meiltä ja sitten Ape oli kaatunut sieltä, se oli ajanut rampista pyörällä ja sitten se oli eturengas oli tippunut, kun oli kaksi ramppia, missä oli tämmöinen V-aukko, niin se oli tippunut siitä välistä ja lentänyt ilmasta, jalat vähän auki rampin reunaan niin, että Albertin jalka osittain repeytyi irti. Se oli, siihen tuli semmoinen 20 senttiä pitkä ja 10 senttiä syvä haava. Ja sitten reidessä on vielä semmoinen 10 sentin halka sieltä semmoinen ilmatasku. Mutta sitten me lähdettiin, sitten tuli sinne kopterit ja palokunta ja ambulanssi. Mutta se ei vuotanut ollenkaan, kun siellä on ne isot valtimot, niin se ei vuotanut ollenkaan. Niin sitten pelättiin kuitenkin, että jos se lähtee vuotamaan, niin sitten kuljetus tehtiin kuitenkin sit ambulanssilla eikä kopterilla, koska ambulanssissa pystyy hoitamaan matkan aikana. Sitten mentiin sinne uuteen lastensairaalaan ja siellä ne sitten operoi sen jalan kuntoon, tai kiinni, ei nyt vielä kuntoon, mutta kiinni. Mm-hmm. Puolitoista tuntia me oltiin siellä toimenpidehuoneessa ja nyt sitten tämän viikon ainakin Albert on pois koulusta ja epäillään kotona ja 3 kuukauteen ei voi sitten urheilla. Miten se susta tuntuu? Vähän tylsää, kun ei pysty melkein tehdä mitään ja niin. Se on aika kipeä aina välillä. Niin, no varmasti. Se on tosi iso pipi. Ja se oli ihan kuin se, niin kuin, se haavasta, kun sieltä tuli kaikki ulos ja kaikki, että se oli tosi, tosi pahan näköinen. Ja siellä oli tosi hyvät hoitajat siellä sairaalassa, eikö se ollutkin? Joo. No niin, ihan joo. Sitten siinä kävi vähän niin kuin hoitovirhettäkin, että kun oli laittanut, Appella oli tosi vaikea saada tippa. Sitten kun ne laittoi sille sen tipan, niin sen kautta annettiin niin kuin sitä kipulääkettä ja antibioottia ja kaikkea, niin ne oli mennyt tonne kudokseen. Että sen huomattiin sitten siellä toimenpidehuoneessa, että sen käsi on ihan semmoinen pinkeä. Ne oli mennyt, että ne ei ollut mennytkään verenkiertoon, niin sitten Appe ei ensin niin kuin, ne sanoi, että ne on antanut maksimäärän kipulääkettä, että ne ei voi antaa enempää, mutta kun ei se ollut mennyt oikeaan paikkaan, niin sitten ne sitä operoitiin silleen, että Appella oli aika kipeä siinä, koska ei ollut saanut niitä lääkkeitä, mitä luultiin, että se on saanut. Mutta sitten se huomattiin ja otettiin se pois ja miten sä sitten sait? Ilokaasu. Ilokaasu, niin sitten oliko se helpompi sitten? Joo. Se auttoi, mutta sitten sen jälkeen tuli aika rajua pahoinvointia ja oksentelua, mutta nyt se meni siitä aika nopeasti ohi. Niin. Ja nyt ei ole ollut paha olo, niin vaan tulee vaan välillä vähän heikotusta ja myönnyttävää oloa. Sitten kun pitää käydä 3 kertaa päivässä, me pestään haavaa ja vaihdetaan uutta semmoista lappua siihen, niin käydään suihkuttelee sitten sitä, aina kun käy siellä suihkus, niin siitä tulee aina vähän semmoinen heikko olo. Niin. Sä oot ollut tosi urheva ja leipas. Kiinni. Mutta että semmoista nyt sitten tänne taas. Epäonnen vuosi pitää vähän niin kuin. Niin. Mutta kyllä me selvitään tästä kaikesta. Niin. Nyt me vietetään sitten sairausloma isi ja Albert yhdessä. Niin. Voi pitää toisille tässä seuraan. Niin. Mutta nähdään taas seuraavalla videolla ja me varmaan päivittelen myös Instagramiin meidän vointia välillä. Albert, mä kysyn aina siltä luvan, että jos mitä saa kertoa ja mitä, ihan miten susta itse tuntuu, sit mitä halutaan päivittää, mutta. Mm-hmm. Ja täälläkin varmasti kerrotaan kuulumisia ja miten me voidaan. Niin. Moikka!